Puhutaan hetki hiilen sidonnasta ja miten se liittyy hevoslaitumiin. Hiilen sidonnasta puhuminen on ollut viime ajan hyvinkin pinnalla. Eikä se ole mikään ihme, koska ilmaston lämpeneminen on kiistatonta. Ja sehän johtuu siitä, että viimeisen 50 vuoden aikana on poltettu koko ajan enemmän ja enemmän fossiilisia polttoaineita. Ja tästä on seurannut se, että ilmakehän hiilidioksidipitoisuus on noussut. Ja se hiilidioksidipitoisuuden nouseminen nostaa sitä ilmakehän lämpenemistä. Ja tässä astuvat mukaan sitten kasvit, koska niillä on oma roolinsa tämän hiilidioksidin käyttämisessä. Kun kasvit ottavat ilmakehästä hiilidioksidia, saavat auringonvaloa ja ottavat juuristolla vettä, niin ne pystyvät tuottamaan, eli ne yhteyttävät, ne tuottavat sokereita ja nämä sokerit sisältävät sitten sitä hiiltä. Ja sen takia kasvien rooli on merkittävä. Ja se on se syy, minkä takia puhutaan metsistä paljon, kun metsät isoina kasveina sitovat paljon hiiltä, mutta hevoslaitumet nekin varastoivat hiiltä. Ja sen takia on aina sopiva hetki miettiä niitä omien laitumien kuntoa ja että ne palvelisi mahdollisimman hyvin myös tämän hiilen näkökulmasta. Jotta nurmi sitoo hiiltä hyvin, niin sen täytyy olla hyvässä kasvussa. Ja kaikki kasvu lähtee aina sieltä maaperästä. Eli ensin kannattaa siinä hevoslaitumellakin miettiä sitä, että missä kunnossa ojitus on. Ja ojituksen tarkoitus on se, että ylimääräinen vesi lähtee pellolta pois. Koska kasvit eivät menesty, jos juuret ovat kyllästyneessä tilassa, ne ei pysty silloin hengittämään. Kasvi tukehtuu. Toki meillä on maalajeja, missä ojitusta ei tarvita laisinkaan, mutta ne ovat huomattavasti harvemmassa. Sitten kovien sateiden jälkeen, jos huomaat, että niin pellon pinnalle jää rapakoita liian pitkäksi aikaa, niin silloin täytyy pysähtyä miettimään, että mistä se johtuu. Pelto on todennäköisesti tiivistynyt tai se laidun on tiivistynyt. Tai sinne on, se tiivistymisen syy voi olla myös se, että niin siellä on työkoneilla ajettu, niin sinne on tullut uria ja vesi ei vaan mene läpi. Ja tästä seuraa se, että niin ne viljelyt kasvit eivät voi hyvin ja ala alkaa valtaamaan rikkaruohot. Ja ne rikkaruohot ei ole toivottuja sinne laitumelle, koska niin useasti niin hevoset eivät syö niitä rikkaruohoja. Välillä joka tapauksessa laitumet on uusittava. Ja siinä uusimisen yhteydessä on syytä selvittää, onko sille laitumelle kalkitustarvetta. Ja sitä ei pysty silmämääräisesti selvittämään, vaan laitumista täytyy ottaa maanäytteet ja sitten laboratorio analysoi sen maanäytteen ja puhutaan monesti, että niin tehdään viljavuustutkimus. Ja sen mukaan, että kalkitaanko vai ei kalkita peltoa, niin sitten edetään ja ruvetaan valitsemaan sinne pellolle sopivia siemenseoksia. Taas muistaen se, että mitä parempi kasvusto saadaan, sen paremmin se tulee sitomaan myös sitten sitä hiiltä. Ja sen takia suositaan mahdollisimman monipuolisia siemenseoksia. Ja esimerkiksi sillä siemenseoksessa voi olla timoteita, nurminataa, ruokonataa, englannin raiheinää, niittynurmikkaa, valkoapilaa. Mitä useampia eri lajeja, sen parempi. Ja nyt kun tämä ilmasto on mennyt siihen, että meillä on enemmän ja enemmän näitä ääriilmiöitä, niin se monipuolinen siemenseos takaa myös sen, että siellä on aina joku kasvi, mikä viihtyy toista paremmin niissä ääriolosuhteissa. Ja toisaalta siellä pellolla ja siellä laitumella voi olla, että siellä vaihtelee vähän maalaji ja toinen kasvi pärjää toista paremmin eri maalajeilla. Eli muista se nyrkkisääntö. Mitä parempi kasvusto, sitä suurempi juuristo. Ja niin kiittää sinun hevoset, mutta niin kiittää myös ilmakehää. No, laidunkaan ei kasva pelkällä pyhällä hengellä, vaan tarvitaan ravinteita. Ja sen takia laitumia lannoitetaan. Siinä perustamisen yhteydessä voidaan käyttää hevosen lantaa ja sitten myöhemmin muita lannoitteita. Toki niitä muita lannoitteita voidaan käyttää perustettaessakin laidunta. Mutta mikä tärkeintä, niin molempien
lannoitteiden, niin sen kuivalannan kuin väkilannoitteidenkin käytössä on tarkat ohjeet, joita on noudatettava. Eli ei ole vapaaehtoisuutta, vaan ne on ehdottomia. Ja typen käytöstä on tähänkin asti säädetty nitraattiasetuksessa. Mutta nyt sitten uutena, tammikuussa 2023 tuli fosforiasetus. Ja se fosforiasetus määrittelee sitten toisen meidän pääravinteen, eli fosforin, eli suurimmat käyttömäärät. Suosittelen, että googletat ja katot, etsit ne molemmat asetukset, eli nitraattiasetus ja fosforiasetus. Ja tutustut niistä kaikessa rauhassa, vaikka mä kohta käyn niitä pääpiirteittäin läpi. Varsinkin nitraattiasetuksessa on niin paljon pieniä yksityiskohtia, että niihin ne on luettavaa kaikessa rauhassa. Nitraattiasetuksessa säädetään laajemminkin hevosen lannasta. Ja nyt ihan muutama juttu sieltä siitä varastoinnista ja käytöstä. Mistä sen tietää, että milloin sitä lantaa kertyy tämä 25 kuutio 12 kuukauden aikana? Sieltä nitraattiasetuksesta sen voi lukea, mutta se on määritelty hevosen säkäkorkeuden perusteella. Jos sen hevosen säkäkorkeus on yli 150 senttiä, niin silloin katsotaan, että 12 kuukauden aikana lantaa kertyy 17 kuutioa. Jos taas sen säkäkorkeus, yleensä puhutaan poneista, on 120-150 senttiä, niin silloin 12 kuukauden aikana kertyy lantaa 12 kuutiota per eläin. Ja pienponeilla, eli säkäkorkeus alle 120 senttiä, lantakertymä 12 kuukauden aikana on laskennallisesti 8 kuutioa. Ja silloin, jos te käytätte siellä tilalla sitä hevosen lantaa, jota on kertynyt se 20, vähintään se 25 kuutiota vuoden aikana, niin silloin teillä täytyy olla lannasta lanta-analyysi. Ei vapaaehtoinen, vaan velvoite. Ja lanta-analyysi on voimassa kerrallaan 5 vuotta. Ja sitten sen perusteella katsotaan, että niin minkä verran sinne pellolle voi laittaa lantaa. Ja ihan pienenä nyanssina, että uskotte, että tätä ei ole niin yksinkertaista, niin kun lanta-analyysi on olemassa, niin saa myös käyttää lannoittamisessa sen jälkeen taulukkoarvoja. Mutta tämä niin kuin koukuttaa teitä lukemaan sitä nitraattiasetusta. Kuivalanta on muokattavaa maahan vuorokauden sisällä. Ja sieltä nitraattiasetuksesta löytyy myös se tieto, kuinka paljon sitä lantaa hehtaaria kohti saa sinne pellolle laittaa. Ja ettei tämä menisi liian helpoksi, niin fosforiasetus vuorostaan määrää, paljonko saa kertyä fosforia. Eli käytännössä te joudutte katsomaan sekä nitraattiasetusta ja fosforiasetusta, ja se, kumpi antaa pienemmän määrän, niin sitä täytyy noudattaa. No, mitä te tarvitte sitten tietää muuta siinä, että te voitte lukea sitä fosforiasetusta ja nitraattiasetuksen niitä lannoitemääriä? Te tarvitte taas sitä maanäytettä. Eli nyt se maanäyte muuttuukin pakolliseksi. Eli maanäytteen perusteella tulee maalaji ja sitten tulee maan fosforipitoisuus. Ja sieltä lukemalla sitten niin tiedätte, paljonko saa sitä lantaa laittaa enintään. Ja ihan vielä kaikkein lopuksi, niin palataan vähän ihan siihen käytännön laiduntamiseen. Muista, että alkukesällä laidun kasvaa kaikkein vikkelämmin ja nopeiten, eli aloita laiduntaminen riittävän aikaisin. Ja sitten juhannuksen jälkeen laitumen kasvu hidastuu. Ja vaihdetaanpa nyt kerrankin näkökulma, mietitään sitä laiduntamista sen juhannuksen jälkeen sen kasvavan nurmen kannalta. Se on aikamoinen shokki, kun se hevonen menee sinne laitumelle ja syö sitä heinää siitä. Ja nyt on tärkeää, että se laiduntaminen lopetetaan ennen kuin kaikki lehdet on syöty siitä kasvista. Koska jos muistatte, että se kasvi tarvii siihen kasvamiseen sitä lehtipinta-alaa, jolla se ottaa sieltä ilmakehästä sitä hiilidioksidia ja ottaa sen auringonvalon hyödykseen, niin ilman niitä lehtiä se ei pysty kasvamaan. Ja sen takia on tärkeää, että kun koko ajan kun mennään kohti loppukesää, niin laiduntaminen lopetetaan lohkolla hyvissä ajoin, että se saa kasvuaikaa.
Ihanteellisin tilanne olisi se, että olisi käytettävissä useampi laidunlohko, jolloin osa aina kasvaa ja osa on sitten laidunnuksessa. Ja mitä mä haluaisin tämän lisäksi, että sinä muistat? Niin yritä havainnoida sieltä omalta laitumeltasi se kohta, mikä rajoittaa sitä laitumen kasvua kaikkein eniten. Ja panosta siihen. Koska esimerkiksi jos siellä rajoittavana tekijänä on rikkaruohto, niin se laidun ei rupea kasvamaan sillä, että sinä vaan lannotat sitä enemmän ja enemmän. Pitämällä laitumet hyvässä kasvukunnossa, se on ympäristöteko.